Kun add-on on asennettu, voit välilehden kautta luoda uusia luokan muistikirjoja. Tämän voit myös tehdä suoraan selaimessa. Ensiksi annetaan luokan muistikirjalle nimi. Tässä on kolme valmista tilaa. Yhteistyötilassa sekä opettaja että opiskelija voi muokata tätä sisältöä. Sisältökirjaston sisältöä pystyy ainoastaan opettaja muokkaamaan. Opiskelija voi lukea ja kopioida sitä sisältöä. Opiskelijan omat muistikirjat ovat luettavissa ja kirjoitettavissa ainoastaan opettajilla. Eli opettaja pääsee katsomaan kaiken tämän sisällön. Seuraavaksi voimme lisätä toisen opettajan, mutta emme tässä vaiheessa tee sitä, vaan lisäämme nyt opiskelijat. Tässä on valmiita tiloja ja emme muokkaa niitä tässä vaiheessa. Opettajan muistikirja näyttää tältä ja opiskelijan tältä. Hänellä näkyy ainoastaan omat tilat eikä muiden oppilaiden. Ja luodaan muistikirja. Opiskelija saa sähköpostin ja kun hän napsauttaa linkkiä, hän pääsee tähän muistikirjaan. Ja tässä näkyy esimerkki sisältö ensimmäiseksi ja sen voi opettaja poistaa. Tässä näkyvät esimerkkitekstit kaikissa osissa.